Volkswagen Tiguan vuosimalli 2019. Tän omistaja sanoi, että tämä on täydellinen festariauto 4 tai jopa 5 aikuiselle. Nyt katsotaan, mihin tämä väite perustuu ja mihin tämä sen lisäksi soveltuu. Heti alkuun, eikä siinä vielä kaikki. Testasin vähän aikaa sitten melkein samaikäisen Skoda Octavian, jos oli Simply Clever-ominaisuuksia. Tässä on niitä muuten paljon enemmän. Myös ne esitellään myöhemmin. Unohtamatta tietenkään sitä, että täällä konepellin alla hyrrää rehellinen 2-litrainen dieselmoottori 4-vedolla varustettuna. Ennen kuin mennään eteenpäin, niin otahan tässä kohtaa mun kanavatilaukseen. Mä arvostaisin sitä todella paljon. Ja jätä ihmeessä tohon alle kommentteja siitä, että onko näissä mun testeissä mitään järkeä ja minkälaisia juttuja mun pitäisi testata. Jos on joku auto, mikä sua erityisesti kiinnostaisi, niin kommentois sekin. Ei olisi ensimmäinen kerta, kun mä otan kommentoijan neuvosta vaarin ja haen testiin semmoisen auton, mikä oikeasti just sua kiinnostaa. Sitten mennään. Ota rento asento ja nauti kyydistä. Tässä testissä on tiedossa. Niin minkälainen Passenger Princessin unelma tää oikein on tää auto? Täällä muuten kelpaa olla kyydissä. Voi röhnöttää ja mennä. Pelkään penkille mahtuisi semmonen 190 senttinen nyt, niin miten sitten tänne takapenkille? En mä kyllä tosi suosittele. Ruvetaanpa testaamaan, miten takakontti toimii tosielämän tavaroilla, ei pelkästään litroilla mitattuna. Tässä takakontissa on muutenkin kaiken näköistä näppärää. Testataan vielä, mahtuisiko myös golfbagit. Otetaanpa tähän väliin pikkasen informaatiota tästä harmaasta kaunokaisesta. Kyseessä tosiaan Volkswagen Tiguan 2019 vuosimalli, 2-litrainen turbodieselmoottori ja 4-veto. Jarrullista vetomassaa löytyy 2000 kiloa, eli tää käy kyllä moneen tarpeeseen myös vetoautoksi. Tiguan on yksi niistä autoista, joka taitaa maailmalla olla vielä suositumpi suhteellisesti kuin mitä tää on Suomessa. 2019 vuoteen mennessä tätä Tiguania oli myyty yli 6 miljoonaa kappaletta maailmanlaajuisesti, eli siitä kun tullaan nyt sitten 5 vuotta eteenpäin, niin eiköhän siellä ole 7 ellei jopa 8 miljoonaakin saatu rikki. 2019 vuoden aikana Volkswagen myi yksinään tätä Tiguania lähes 1 miljoona kappaletta, ja tää oli maailmanlaajuisesti myydyin Volkswagen-auto sinä vuonna. Samana vuonna tämä oli myös Euroopassa myydyin SUV-auto. Suomessa näitä on viime vuosina myyty semmoinen 600-800 kappaletta ja 2023 tämä oli Suomen 24. myydyin uusi auto. Eli oikein suosittu sinänsä Suomessakin. Käytettynä tämä ei ole yltänyt Suomessa kärkikymmenikköä viime vuosina, mutta kun katsotaan vaikka nyt nettiautossa, niin näitä on myynnissä yli 170 kappaletta, eli ihan varmasti löytyy kyllä jokaiselle sopiva malli. Täällä on ajettu alle 50 000 kilsaa ja käytettynä tämmöisen hinta asettuisi jonnekin 27 000–28 000 euron pintaa. Jos ei ole niin tarkka sen suhteen, mikä moottori on tai paljonko on kilsoja, niin näitä löytyy kyllä alkaen jopa semmoisesta 16 000 eurosta. Ja nyt kun mietitään erityisesti näitä auton tiloja ja käytettävyyttä tässä, niin 2016–2024 Tiguan on ollut tämä sama malli, eli tilojen puolesta tämä vastaa tosi montaa niistä käytetyistä autoista, mitä Suomessa on tällä hetkellä myynnissä. 2020, eli pikkasen tämän auton luovutuksen jälkeen, tähän tuli facelifti, se on muuttanut pikkasen jotain, mutta isoimmat asiat on pysynyt paikallaan. Jos nyt katselet uutta autoa, niin tänä vuonna 2024 tästä Tiguanista julkistettiin kokonaan uusi versio, eli nyt sitten enää ihan niihin kaikista uusiimpiin, tällä hetkellä uusina myytäviin autoihin tämä ei enää vertaudu. Jos tämä auto kiinnostaa ja sopivaa yksilöä ei tunnu löytyvän, niin kannattaa huomioida se, että tämän auton kanssa samalle perusalustalle on rakennettu Seat Terraco, Audi Q3, myös joitain Volkswagen Passatteja tietyiltä vuosimalleilta ja sitten Skodalta ehkä pikkasen tämä isompi Kodiaq. No niin, käydäänpä sitten itse asiaan. Kuskin penkille keskipainoinen ja keskipituinen suomalainen mies. Miten ratti, penkki asettuu paikalleen ja sen jälkeen katsotaan, miten nämä tilat muuten toimii tässä autossa. Tämä autohan on tosi korkea, tänne on helppo nousta ja täältä on helppo lähteä pois. Penkissä on tosi maltillisesti säätöjä. Pituussäätö manuaalisesti täältä. Ja tässä on siis kaikki manuaalisäädöstä. Korkeus menee pumpulla tästä hyvin kätevästi. Ja plussaa tälle autolle siitä, että tämä selkänojan säätökallistusrulla on täällä, mutta tämä väli on sen verran väliä, että pystyy oikeasti ihan hyvin sitä säätämään. Aika monissa autoissa se on tosi ahdas. Ratti säätyy manuaalisesti, tuolta noin vipu auki. Syvyyssuuntaa löytyy oikein hyvin ja korkeutta siihen kaveriksi myös. Yksi tosi hyvä puoli tässä autossa on selkeästi se, että tämä mittaristo ja ratti ainakin meikäläisen mitoille asettuu tosi hyvin. Mä näen oikeasti tuon mittariston täältä ratin kehän läpi tosi hyvin, ei tarvitse tihrustaa ylä- tai alakautta. Ja monissa autoissa mua häiritsee se, että nopeus esimerkiksi jää vähän tämän puolen taakse piiloon. Niin miten mä sitten tiedän, minkälaista vauhtia mä ajan? Mitään erikoissäätöjä tässä penkissä ei näiden 3 säädön lisäksi tosiaan ole, mutta pari näppärää juttuu kuskin kannalta. Pikku säilytyslokero, sinne kaikki kolikot, poletit, ne hässäkät, millä saa ostoskärryt irti kaupassa, mikä se nimi ikinä sitten onkaan. Ja sen lisäksi täällä jalkojalla
on tämmönen pikkulokero, jonne voi jemmata kaiken näköistä. Jos joku murtautuu sun autoon, niin se ei takuu varmasti tajua etsiä tuolta, kun en minäkään tiennyt, että täällä tällainen on. Yksi oikein hyvä puoli tässä autossa on myös se, että tosiaan niin kuin katumaasturit yleensäkin, tää on korkea. Tässä myös tää penkki asettuu tosi hyvin silleen vähän korkeampaan ajoasentoon, jolloin mun mittainen, keskimittainen kaveri, mutta myös vähän lyhyempi, näkee täältä tosi hyvin. Ja tässä myös tää muoto asettuu niin, että mä näen aika hyvin noi auton etukulmat myös tässä, jolloin jos menee ahtaissa väleissä, niin ei ekana tarvii jännittää sitä, että tuleeko nyt pikku pusu tonne etupuskuriin, kun sen oikeasti näkee tosi hyvin. Noin. Sitten on kuskipenkki aseteltu paikalleen. Miten samanlainen keskikokoinen kaveri mahtuu tänne takapenkille sen jälkeen? Tännekin on tosi mukava käydä istumaan. Tää oviaukko on oikein hyvä. On muuten aivan jäätävä tila täällä polville. 2 nyrkkiä menee näin, että heittää ja jalkoja mahtuu pyörittelemään vaikka ja miten. Täällä muuten kelpaa olla kyydissä. Voi röhnöttää ja mennä. Sujuu ihan takuu varmasti vaikka festarimatkat. Ja hei, siihen festarikäyttöön ja kaikkeen muuhun, niin ai että. Täällä on tämmöiset tarjottimet molemmilla puolilla. Ja täällä on vielä mukitelinekin. Jos sä tohon lyöt kuule iPadin tai puhelimen kiinni ja vähän naksua ja muuta herkkua. Kokistölkki tohon, niin täällä kelpaa matkustaa. Kyynärnojakin tulee niin, että toimii. Näiden festarien lisäksi, niin kyllähän tästä varmasti on myös aika paljon lapsiperheelle hyötyä. Tää vaikuttaa olevan sen verran korkealla, että silloin kun sulla on tää semmonen istuin, missä istutaan kasvot menosuuntaan, niin ihan varmasti tää toimii tosi hyvin myös siihen. Hypätään sitten myös tästä kulmasta tuohon keskipenkille ja katsotaan miten se toimii. Näyttää nimittäin aika hyvältä. Tää on tämmönen suhteellisen flätti, niin tää on varmaan mukava. Joo, tässä on kyllä ihan hyvä istua. Ei toki niin hyvä kuin näillä penkeillä tässä näin. Tulee tää korotustunneli täällä vähän jalkoja häiritsemään, jos haluaa näin olla. Mutta mulle tossa on sen verran hyvin jalkatilaa kyllä joka suuntaan, että tänne ihan varmasti 3 aikuista menee aika hyvin kyytiin. Tässä muuten mahtuu olemaan sen verran rennosti, että saa tosi kivasti tänne reiden taaksekin tukea tästä penkistä, vaikka toki tälleen superryhdikkäästi istuen pieni ilmavara tänne jääkin. Sitten sovitaan takapenkille keskikokoisen kuskin taakse Isofix telakallinen turvaistuin. Tässä on muuten tehty ihan ultimaattisen helpoksi tää Isofixin asentaminen. Täällä on niin loistavasti esillä nämä Isofix-kiinnikkeet auton puolella ja tommoset hyvät suojaukset, ettei takuu varmasti pääse osumaan verhoiluun. Noin siitä jalkapaikalleen, niin kuin näkyy todella näppärästi meni. Sitten vielä tää itse istuen. Katsotaan kolahtaako tällä kertaa ykkösellä niin kuin tossa yhdellä aikaisemmalla videolla. Noin, 2 meni. Hyvä. Mahtuu siis todella hyvin. Jää nyrkin verran tilaa tänne kuskin penkin väliin. Eli tää on varmaan tilavimpia autoa, mitä mä oon tähän mennessä testannut. Tää makuasento mahtuu menee ihan heittämällä. Ja yllätys, yllätys, ei ole tässä pyörinnässäkään mitään ongelmaa. On kyllä ihan vimosen päälle tää lapsen kuljettamiseen tää auto ja nämä tilat. Testataan vielä saman tien, miten tonne takapenkille mahtuu sitten turvaistuimen kanssa istumaan. Noin. Sanoisin, että tähän menee todella hyvin. Niin kuin näkyy, nämä turvavyösoljet tulee täältä ihan passelisti esiin. Tosta pikkasen ehkä haittaa se, että turvavyö näyttää asettuvan tonne telaka alle. Eli asennusvaiheessa pitää huomioida se, ettei tuo turvavyö jää tonne jumiin. Muuten sopii hyvin. Tää keskipenkki on tosi samassa tasossa kuin nämä reunimaisetkin penkit. Eli tässä on oikeasti mukava istua tässä keskimmäisellä paikalla. Pääntilaa riittää ja väitän, että 2 aikuista ja lapsi täällä menee oikein mallikkaasti. Ja eihän se nyt tässäkään mukavaa tietysti tuolla ole, mutta toimii. No niin, sitten siirrytään etupenkin puolelle. Mulla on vähän semmonen kutina, että jos tuolla takapenkillä oli jo tommosia loistavia festarimatkailijan varusteita, niin minkälainen Passenger Princessin unelma tää oikein on tää auto. Katsotaan. Ovi aukeaa ainakin niin väljästi, että mahtuu leveämmälläkin askeleella sisään. Tänne on tosi mukava käydä. Penkki olikin aika hyvässä asennossa jo nyt. Selkeästi täällä on istunut joku pidempi kuin meikäläinen, ehkä joku 190 senttinen. Penkin säädöt on täällä ihan manuaaliset, kahvalla eteen ja taakse, pumpulla ylös ja alas. Ja tää penkki kallistuukin tämmöisellä vivulla.
ihan ei pääse makuasentoon, mutta aikamoinen pötkötys. Yleensä ottaisin sen kuski- ja infotainment-osiossa, mutta mainitaan heti alkuun, että tästä autosta löytyy Apple CarPlay ja Android Auto, joten tässä pelkäjän penkillä saa kyllä musaa ihan kaiken maun mukaan. Sitten kurkistetaanpas tänne hanskalokeroon ja ai ettien, että täällä on kuulkaa CD-soitin ja ilmastointi, jolla saa tämän hanskalokeron viileeksi. Sinne pari juomaa matkalle mukaan, niin kyllä kelpaa, kun koko ajan voi tarjoilla täältä. Ehkä semmoisen noin 4 tölkin verran ainakin menee. Saa kylmää juomaa joka paikalle. Lisäksi täällä on pari muistikorttipaikkaa, jolla varmaan toiselle ylläpidetään tätä auton omaa navigaattoria ja toiseen voi ladata MP3. Sitten seuraaviin hyviin ominaisuuksiin. Tää on ehkä vähän enemmän lapsiperheasiaa, mutta ihan varmasti toimii sille festarimatkallekin hyvin. Nimittäin saat tehtyä diskon koko autoon täältä. Tästä ylhäältä pystyt säätämään myös noita takavaloja. Eli jos sun lapset nukkuu tai muut kyytilaiset nukkuu, niin ei muuta kuin valot pois tai päälle tarpeen mukaan. Totta kai myös nämä etuvalot säätyy tästä. Mitäs vielä? No, on täälläkin tämmönen pikkulokero täällä jalkojen alla. 1,5 kiloa ottaa painoa ja siellä on oikein huopapehmuste alla. En tiedä mitä sinne laittas, mutta laitan vaikka ja mitä. Ehkä tänne voisi sopia just pari semmoista lämmintä tölkkiä, niin sit kun täältä tulee kylmät juomat ulos, niin ei muuta kuin lämpimiä takaisin sinne jäähtymään. Aurinkolaseille ja muille tilpehööreille löytyy tältäkin puolelta hyvin tilaa. Tietysti katossa klassikko aurinkolasiteline. Sopiiko? Pöllöt. Noin, kyllä menee. Sen lisäksi... Oho, mä en osaa käyttää tätä. Sen lisäksi täältä löytyy tämmönen kotelo, jossa nyt on esimerkiksi ajolasit. Mahtuu hyvin vähän jotain muutakin. Pelkään penkille mahtuisi semmonen 190 senttinen nyt, niin miten sitten tänne takapenkille? Toki mä luulen, että tää on aika turha testi, koska jos siellä kuskin takana oli niin jäätävän paljon tilaa, että miksi täällä olisi juurikaan sen vähemmän, vaikka vähän isompi kaveri tossa edessä istuukin. Ja niin kuin näkyy, edelleen mahtuu yli nyrkki tänne väliin. Ei mitään hätää. Täälläkin festaritarjotin ihan viimeisen päälle. Sitten jos alkaa matka-aikana väsyttää ja tykkää tämmöisestä lentokonehenkisestä asennosta, niin kyllähän tähän voi pistää päänkin näin ja pötköttää näin. En mä kyllä tosi suosittele, ei tää mitenkään kaikista mukavin nukkuma-asento oo. Mut mahdollinen toki sekin. Ja sit ei sovi tietenkään unohtaa, takapenkit löytyy 12 voltin pistoke ja USB-A-pistoke. Lisäksi täältä saa säädettyä pikkasen ilmastointia lämpimämmälle ja kylmemmälle, et ei tarvii sit isompien lasten enää täällä takapenkin valittaa, että äiti, mulla on liian kylmää, isi laita ilmastointia viileämmälle. Saa näitä takavaloja säädettyä itekin täältä, mutta toi edessä oleva kytkin taitaa yliajan nää. Ei käytetä tähän tän enempää aikaa, tää on loistava matkustaa. Paitsi että hei, yksi juttu unohtui vielä. Näitä takapenkkejä selkänojan kallistusta pystyy säätämään vaikka kuinka moneen asentoon. Sanotaan, että en mä nyt ehkä lähtisi ihan tälleen täällä kyydissä olemaan. Tässä on ihan aika epämiellyttävä meininki. Mut jos tykkää istua ryhdikkäämmin tai tarvii tonne takakonttiin vähän tilaa, niin tästä vaan näitä pykäliä käyttöön ja kyllä on käyttökelpoinen tässäkin mielessä. Ruvetaanpa testaamaan, miten takakontti toimii tosielämän tavaroilla, ei pelkästään litroilla mitattuna. Mutta aloitetaan ensin sillä. Nyt te, jotka olette jo tilannut mun kanavan ja ehkä olette katsonut mun aikaisempia videoita, niin arvatkaapa, laittakaa kommentteihin ennen kuin mä ehdin näyttää, löytyykö tästä potkukontti ja onko sitä helppo käyttää. Herranjestas. Potkukontti, joka oikeasti toimii. Nyt on helppoa niin lapsiperheille, lätkänpelaajille kuin muillekin, jotka nyt vaan tulee ruokakassit kädessä tänne. Avaimet on avaus, ovet voi olla lukossa, tää tajuu, että sä tuut lähelle ja sitten vaan pikkupyyhkäsy ja kontti pelittää ihan itsekseen. En tiedä meneekö kiinni, ei, ja nappuloilta saa tuolla tietysti ovet sitten kiinni, kun on täältä pois lähdössä. Tässä takakontissa on muutenkin kaiken näköistä näppärää, jotka mä demoon nyt ensimmäisenä. Aloitetaan välipohjasta. Tää on fiksu välipohja. Tää tekee tähän tämmöisen tasaisen lastausalustan tän itse lastausaukon kanssa, jolloin normi arkikäytössä tosi näppärä tälleen, kun ei joudu kurottelemaan eikä muuta. Tavarat on tässä ylhäällä. No sit jos sä haluat vähän lisää tilaa, tosta noin, putoo näppärästi tonne pohjalle. Sanoisin, että tulee varmaan ainakin 100 litraa lisää tilaa ja ennen kaikkea korkeutta, niin siihen vahtuu vaikka ja mitä. Ja täällä alla, on taas miten tän saa demottua, on tosi maltillisesti tilaa. Eli ei mene semmoista hukkatilaa, mihin ei oikeasti saa mitään järkevää laitettua juurikaan täällä. Jatketaan fiksuilla jutuilla. Penkit kaatuu täältä molemmin puolin
omista kahvoistaan vetämällä. Eli ei tarvii mennä tonne takapenkin puolelle säätämään mitään. Vaikka toki jos haluat kaataa pelkän keskipenkin tästä suksiluukuksi, niin se onnistuu hyvinkin näppärästi näin. Eli kyllä, saat tonne 2 aikuista tai lastenistuimen ja aikuisen takapenkille ja edelleen voit vaikka murtsikasukset painaa tosta. Ei tarvii ottaa katolle boksia lisäämään dieselin kulutusta. Täällä tosiaan myös tää toisen puolen penkin kahva. Ja sit tää on aika kova vetoauto. Se ei tietysti liity nyt suoraan tähän takakonttiin mitenkään muuten kuin, että täällä on vetokoukun sähköinen nappula. Tosta noin, niin koukku tulee sieltä kivasti esiin. Mä en nyt likaa käsiäni siinä tällä kertaa. No ei siitä tuu kädet likaiseksi. Tosta noin, koukku näppärästi paikalleen. Ja hei, jarrut on vetomassa 750 kiloa maksimi, mitä Suomessa saat ottaa. Jarrullinen vetopaino 2000 kiloa. 2 tonnia! Se on aika hyvä. Ja sit kun haluat koukun pois, niin eipä muuta kuin tuolta vapautat sen taas ja potkastaan noin sinne sisään. Tässä Volkkarissa tuntuu muuten nämä automaattiset systeemit toimivan aika hyvin. Sähkökontti toimii potkulla tosta noin vaan ja sähköinen vetokoukku toimii erittäin näppärästi, vetomassa ihan hirveästi. Mitä vielä? No 12 voltin pistoke löytyy tietenkin täältä. Ei ole sentään toista, ja se mikä on ehkä pieni pettymys tommoseen festariautokäyttöön ajateltuna, ei löydy 230 voltin liitäntää tai ainakaan mä en sitä täältä löytänyt. Se olisi kova, kun saisit vielä semmosen painettua tänne suoraan sisään. Ehkä se myydään lisävarusteena, jos myydään ja ostat tämmösen uutena, niin osta se. Hattuhyllyn mä otin pois, niin kuin yleensä muutenkin otan, koska se on paljon helpompi demota tätä tilaa, kun sitä hattuhyllyä ei ole tossa edessä. Aloitetaan roinatestit 50 litran putkikassilla. Tää on tosiaan tämmönen keskikokoisen aikuisen mahan kokoinen. Uppoo just loistavasti tuohon syvennykseen. Ja näitä mahtuisi tähän vierekkäin 2 näin päin. Katsotaan, arvioidaan mahtuisiko 3, jos laittaisi näin. No ei mahu, mutta erittäin näppärästi saa kyllä noit menee. Ja jos tossa olisi toi välipohja ylempänä, niin toimisi myös oikein hyvin. Toki voit ladata näitä myös pystyyn tänne, mutta tää nyt oli ihan tyhmä testi. En mä tämmöstä ole ennen tehnyt. Kuka pakkaa muka tavarat noin? Kertokaa mulle. Joka golfarin tärkein tieto. Sulla on driveri bagissa. Mahtuuko se takakonttiin näppärästi ilman, että sun tarvii ottaa puumailoja pois? Täällä on tämmönen syvä kolo. Täällä vasemmassa sivussa ja oikealla tommonen. Niin mahtuu ihan pitkittäinkin näin tosi näppärästi. Kokeillaan sit vielä mahtuisiko tälle jotenkin viistoon poikittain. No ei oikein mahu. Tälleen, no itse asiassa tälleen päin menee, jos driveri ei tuu ulos, mutta mä luulen, että nyt tässä ei mene toi ovi enää kiinni. Eli ja itse asiassa pakko huomauttaa, että täällä on tämmöiset irrotettavat muovilirpakkeet vielä, mitkä myös tekee tästä erittäin kätevää. Niin ne kun nappaat tuolta pois, niin silloin tähän saa varmaan pari bagia tosi näppärästi päällekkäin. Kokeillaan vielä tuo välipohja ylhäällä. Miltä se sit näyttää, toimisiko se paremmin. Nosta noin. No just menee driveri tonne väliin. En mä kauhean montaa bagia tänne ehkä lupaa näppärästi menemään, mutta sanotaan, että 2 bagia menee kyllä kärryjen kanssa niin helposti kuin olla ja voi, ellei sulla ole jotkut semmoset kokoon taittumattomat kärryt, mutta älä pölli niitä sieltä golfkentältä. Lapsiperheellinen. Onko tuttu tunne, kun sä tuut takakontille ja sulla on hirveä määrä kaikkea kannettavaa, ovet on lukossa ja kontti on kiinni, mitä keksitään, ne kananmunat kaatuu sieltä kauppakassista tai niin eteenpäin. No, toimiiko Volkkarin potkuavaus? No ei toiminut ekalla, se olisikin liian hyvin sanottu. Tosta noin. Aukeappa nyt. Kyllä. Potkukontilla erittäin näppärästi liikkeelle, eli lastenrattaat. Mahtuuko takakonttiin ja miten helposti? Tosta. Tähän suuntaan jää vähän lyhyeksi, ei tuu millään menee kontti kiinni, eli pitää kokeilla vähän erilaiseen asentoon. Täällä on nyt toi välipohja ylhäällä. Tää on toki tosi helppoa, mutta suosittelisin ehkä laskea sen välipohjan silloin, kun lapsen kanssa näin reissaat. Tohon noin. Aika näppärästi menee. Kauppakassit sinne vielä mahtuisi ja muuta, mutta ei anna kyllä oikeutta tälle takakontille lastaa näitä lastenrattaita tänne tällä tavalla. Kokeillaan, mahtuuko edes 50 litran putkikassi tänne kaveriksi. No eipä oikein kunnolla.
Eli vanha klassikko, harjoittele, miten lastenrattaat saat fiksuiten kulkemaan matkassa, niin kyllähän se pelittää vaikka kuinka hyvin. Mulla on vähän semmonen veikkaus, että tänne, kun näin laittaisi näin, niin voisi saada tilaa parhaiten käyttöön. Katsotaan, onko oikeassa. Vielä tää jakkaraosuus mukaan ja turvakaari tosta, otetaan koko turvakaari pois. Istuu nimittäin aika hyvin tonne nyt. Luulen, että tänne saisi vaikka golfbaginkin mukaan. Laitetaan tuohon 50 litran putkikassikaveriksi. Testataan vielä, mahtuisiko myös golfbagi. Tässä alkaa olemaan sit jo aika hyvä viikonloppureissu. Ainekset kasassa. Tosta noin. Tuolla takana on vielä tilaa tosi hyvin. Tähän päälle mahtuisi lisää roinaa. Et kyllä, toimii golfarille, myös lapselliselle golfarille. Mites tää kulaa sitten tämmöiselle reppureissaavalle jääkiekon pelaajalle? Välipohja on syvimmässä asennossa tässäkin kohtaa. Arvotaan entten. Noin. Todella hyvin menee tommonen reppu sinne. Mahtuisi toinenkin vielä kaveriksi. Perinteisiä lätkäkasseja jos koittaa arvioida, niin mä ehkä veikkaan, että tuohon voisi mahtua yksi ainakin ton kaveriksi. Saattaa olla, että menisi toinenkin päälle. Kokeillaan tämmöisellä 50 litran putkikassilta, ehkä pikkasen pienempi kuin keskivertolätkäkassi. Mahtuisi tohon ja päälle menisi vielä toinen. Eli kyllä aika hyvin toimii lätkän pelaajalle. Ja sitten tietysti ei sovi unohtaa tosiaan tätä, että tosta noin keskipenkkinurin, niin mailat menee siitä. Oli veskaria tai kenttäpelaajaa, sopii pakin pitkä kurottava staga sinne ja yhtä lailla kynähyökkääjän kärkiveivi, lyhyt tikkarin keppi. Arvon festarikansa, kun tätä autoa on nyt soviteltu festariautoksi, niin mikäs sen parempi kuin oma reivikontti. Tänne nimittäin mahtuu 2 kaveria ihan heittämällä. Mä luulen, että kun mä just aikaisemmassa jaksossa ehdin kehumaan, että siinä E3008 Peugeotissa on ehkä syvin paras päätilalla varustettu takakontti, mihin mä oon ikinä törmännyt, niin tää Tiguan kyllä laittaa sille aika hyvin kampoihin ja mä väitän, että tää voittaa sen. Kontin saa suljettua sähköisesti myös avaimesta, joka tekee tästä tietysti erinomaisen reivikontin. Jatketaan juhlia. Katsotaan kuinka paljon tavaraa tänne takakonttiin mahtuu, kun vähän ajattelee, että miten tämän voisi pakata. Ratkaisevaa on nyt se, mahtuuko tämä lätkäkassi tähän viereen vai ei. Noin. Pistetään litraa silkkaa putkikassin iloa. Au. Vähän saa survoa. Jos tää bagi mahtuu tänne, kun täällä on jo toinen osa rattaista, lätkäkamat ja toi 50 metran putkikassi, niin herranjestas. Raiveri sisään. Kyllä, viimeistä viedään. Saanko vielä tän turvaistuimen hässäkään sopimaan tänne? Jos saan, niin sit täällä on kaikki. Nyt puhutaan kuitenkin kaveriautosta, niin en haluaisi rikkoa noita laseja. Kuinka pitkälle se tulee? Tuolla on muuten todella hilkulla. Täytyy antaa vähän käsiapua. Yes! Uskomattoman määrän tavaraa sain tonne. Ekan kerran kun pakkasin tätä autoa, niin ei ollut muuten lähelläkään, että olisi noin kaikki kamat mennyt sinne, mutta nyt meni. Hattuhylly jäi ehkä laittamatta, kun täällä on jo lätkäkamat, 50 metrin putkikassi, lastenrattaista 2 osaa ja 1 golfbagi drivereineen. Mutta tämänhän te nyt jätätte kaikki kotiin sitten, jos te tämmöisen tavaramäärän kanssa lähdette liikkeelle, eikö? Sitten auton hallintalaitteiden ja infotainmentin pariin. Ratissa löytyy kaikki oleellinen, mitä ajamiseen tarviikin, vakionopeuden säädin, adaptiivinen luonnollisesti, volyymin säädöt ynnä muut. Kuten aiemmin totesinkin, mittaristo näkyy tästä ohjauspyörän läpi erinomaisesti, ei päde kaikkiin autoihin.
Fyysisiin nappaimiin löytyy 2019 vuoden Tiguanista vaikka muille jakaa ilmastoinnin kaikki säädöt, penkin lämmitykset, Webasto, saat auton lämpimäksi talvellakin ennen kuin lähdet liikkeelle. Lisäksi 2-litrainen dieseli siirtää eteenpäin tätä autoa DSG-automaatin kautta. Monista niin sanotusta katumaastureista poiketen tässä autossa on oikeasti maastoajoon mietittyjä ominaisuuksia. Täältä löytyy nimittäin kunnon valikoima erilaisia ajomoodeja. On talviajomoodi, normaali ajomoodi, josta saa ekosportti ynnä muut valittua. Sen lisäksi offroad ja vielä individual offroad, jonka takana pystyy varmaan sitten tekemään vielä erinäköisiä säätöjä ja asetuksia siihen, että miten tämä oikeasti maastossa toimii. Ja on hyvä maavara, kyllä kulkee. 4-veto tietenkin tässä autossa. Tätä saa myös 2-vetosena, että se kannattaa huomioida, kun omaa versiotaan miettii. No sitten tämä infotainmentti. Tämä kosketusnäyttö toimii itse asiassa yllättävän hyvin. Radiot löytyy oikein sukkelasti, tosta takaisin menuun. Tässä on myös navigointi, joka näyttää toimivan ihan kohtuullisesti. En ota vastuuta siitä, että onko kartat ajan tasalla ja tietysti kaikennäköistä muuta. Toimii sen verran hyvin, että välttämättä ei ole edes pakko ottaa käyttöön langallista Apple CarPlayta tai Android-autoa, mikä tässä löytyy. Mutta demotaan nyt vielä sekin, miten se toimii. Suosittelisin itse kuitenkin ehkä käyttämään sitä erityisesti sen takia, että kartat on sit aina ajan tasalla, kun näillä hurnuttelee menemään. Löytyykö se täältä vai onko piuhamäsä? Noin. Ja sieltä näppälästi CarPlay-ruudulle saat sitten halutessasi kuunneltua musiikit, äänikirjat ynnä muut. Onnistuu jopa parkkimaksujen hoitaminen, jos puhelimessa on siihen soveltuva appi. Koska tämä ruutu toimii kuitenkin sen verran hyvin, niin otetaan nyt ajo-osuuteen se pois päältä ja käytetään tuota auton omaa vehjettä. Sitten ei muuta kuin liikkeelle, eli ajo-osuus käyntiin. Ja pakilla mennään. Parkkitutkat löytyy oikein mukavasti. Nämä näyttää myös hyvin ton kaaren, miten tämä auto on kääntymässä. Eli pystyy hyvin menee ja ottaa myös eteenpäin. Eli vaikka nuo kulmat näkyykin tuolta oikein hyvin tällä kuskiasetuksilla, mitä ainakin itse on valinnut ja mitä monet muutkin tällä autolla ajaneet on käyttänyt, niin tämä auttaa myös siinä, että et ota kolaria eteenpäin parkkipaikalla. Laitetaan normaali ajomoodi päälle, niin ei ehkä täällä asfalttitiellä tarvitse tuota offroad individuaalia. Muistaakseni tälle DSG-automaattivaihteistolle aika tunnuksenomaista on semmonen tietynlainen löysyys, etenkin kun on viime aikoina tullut testattua enimmäkseen noita plug-in hybrideitä ja täyssähköautoja, niin semmoisen hyvin rennon dieselmäisesti tää lähtee liikkeelle ja kotoisa jurnutus tulee tuolta 2 litran pöntöstä. Hyvin kertoo kyllä autojen ajomelusta ja asfaltin kunnon merkityksestä. Siihen äsken vähän kellottelin tuossa noita äänenvoimakkuuksia, niin 60 vauhissa oli semmonen 64 desibeliä ja sitten kun tultiin ajaa 80 tohon ihan iskemättömälle varmaan just eilen tehdylle asfaltille, niin putos 61 desibeliin nämä äänet. Tää ajomelu ja äänimaailma on tässä kyllä niin tosi rauhallinen ja semmonen hyvin dieselinomainen, että on moottorin puksutuksen tuolta kuulee kotosana äänenä koko ajan, ei mitenkään häiritsevästi. Ja aika maltillisesti tuntuu tuossa motorilla ajellessa mitään ilmaviimoja tai muita ujeltelevan tuolla. Toki en nyt tällä kertaa lähtenyt sit 100 tai kovempaa ajelemaan, mutta omistajan mukaan tää on kyllä tosi hiljainen. Sen verran hyvin vääntää toi diiseli, että tässä melkein huomaamatta 40 alueella lipsahtaa vauhti liian kovaksi. Tämä Volkswagen Tiguan vuodelta 2019 on fiksumpi kuin Skoda Octavia samalta vuodelta, jota mä testasin aikaisemmin. Kattokaapas tää. Ja ensimmäiset asiat löytyy heti täältä auton perästä. Potkukontti. Ei ollut Octaviassa tämmöstä. Tässä Volkkarissa toimii erittäin hyvin. 2. Takapenkkien selkänojat kaatuu täältä suoraan kahvoista ihan eteen asti. On helppoa. 3. Sähköinen vetokoukku aukeaa täältä nappulasta niin, että humahtaa. Sinne se tuli. 4. Dieselkannen alta ei löydy jääskrabaa, mutta arvatkaa mitä?
Tonne automaattisen takakontin sisään mahtuu tämmönen jääskraba ja harjayhdistelmä todella hyvin. Tää on paljon kätevämpi kuin mikään skraba silloin, kun sun auto on ihan lumessa ja jäässä. Että sä haluat, että ne lumet tulee sisään tonne takapenkille tai kuskin paikalle tai pelkääjän paikalle, kun sä anyway joudut hakemaan sitä harjaa. Ja eihän nyt kukaan skraballa vedä noita ovenkarmeja auki. Älkää, se tuhoaa sen maalipinnan. 5. Täällä Passenger Princess puolella hanskalokerossa on ilmastointi. Tän saa kylmäksi tän tilan. Sä voit laittaa sinne juomia ja ne pysyy viileänä. 6. Takavalot saa pois täältä etunappulasta. Kuski pystyy hoitamaan lasten valot tai järjestämään ne reivit, jos sä oot menossa festareille. Tätä mä en kyllä muistanut tarkistaa, että oliko se jo Octaviassa, mutta mun mielestä ei ollut. 7. Tämmöiset ihan jäätävän hyvät Isofix-ohjurit täällä. Saa niin helposti Isofix-istuimen asennettu tänne taakse. 8. Tämmönen ihan hävyttömän hyödyllinen festaripöytä täällä takapenkillä. Tähän saat kuule iPadit, puhelimet, naksut ja muut. 9. Tässä festaritelineessä on mukiteline. Tai ei siihen kauhean iso muki mahu, mutta mahtuu kuitenkin ja ehkä just puolen litran pullo. Semmoisen slimcanin laittasi ekana. Ja 10 täyteen. Tässä autossa on täydellinen reivikontti.